se oli tämä, että uusi peli. Uusi peli. Joo, näkin raivo. Välissä. Se pitäisi valita hahmot sieltä ensin. Oliko ne missä pelikortit? Täällä on nämä ukkelit. Me haluan ottaa pyramidia. Eikö ottaisiko mä tuon tukkiuuteen? Mäkin kyllä sitä poroomista silmäili, mutta... No mä otan sit tukkimia. Aivan esikkortti. Eikö niin, oliko se, että näiden pohjassa on tää, vai onko? Eikä kun... Joo, näissä on joku tämmönen henkilökuva. Joo, mä muistan, että näissä oli sun... Joo, tästä... Tuossa on, joo, näissä on ne eri. Elikkä sä oot poromies. Tukkijätkä. Joo, sitten... Mitä sillä olisi tarjolla? Siellä on vielä pelimanni, emäntä ja piika. Joo. No, Pelimanni. otetaan me pelimanni. Ahaa. Ja sitten pitää ottaa se ase. Eli poromies. Mikäs mulla on vielä? Ei vaan se ase valitaan tuolta, eikö ole? Luokinkin. Ei vaan Se on esine. se vedetään sillä arvopallolla. Esine on suupunki minulla joo ja ase, eli aloittaminen. Eikö hetkinen, oli se tässä valmiin? Joo. Eli tuo ritsa ja, ei hetkinen, leuku ja suupunki olisi ollut. Yes. Valitaan näkki. Ja meillä on poromies, kukkimies ja emäntä. Piika. Piika. Yes. It's not a whole sausage party. Sitten noita. Alku. Oikein järeä ase. Joo, niin tämä on ollut hahmo voi olla vähän semmoinen, että ei ihan niitä raistuneeksi tukkijohtaja tai poromies, mutta aseessa on. Piika sai tarpeeksi elämästä. Aseta vihreät puut satunnaisen järjestyksen, aseta ruskapuut kuvan mukaisille paikoille. Eikö mulla pitäisi olla pärekori eikä olevana? Katsotaan väärää riviin. Joo, pärekkorit. Niin sitten laitetaan oikein tehtävä saa nämä oikealle. Anna mulle yksi. Sitten mä lähden tosta. Tuota, mistä Piika haluaa mennä? Ihan te tiedätte parhaiten. Varmaan tuosta. Ei tässä ole ilmeisesti idea, että Joo, ei lähdetään. ihan mistä saa. Mennään kohti kultapuita. Niin, lähdetään kaatamaan metsää. Näin ajattelin. Hyvin suomalaista. Me tehdään, mikä se onkaan se? Me tehdään kaskenpolttoa jo. Kaskita ennen kuin oli koneita, ihminen kaataa metsää. Ja annetaan suoraa reittiä. Näin. Pekaleriville ei mene. Käs, missä se on loput kuuset? Vihreät puut satunnaisen järjestyksen. Se on sitten vapaata riistaa. Otetaan sieltä, missä symbolin vihreät puut sijaitsevat. Okei. Seuraava. Kuka haluaa kertoa? Onkin. Vuorotella vaikka. Teidät on kutsuttu koolle kylän hädän hetkellä. Lähimailla kulkeneet kyläläiset ovat löytäneet polpeen varstilta mättäältä marjojen ja sammalten seasta ihka oikeita kaloja. Eikä kalakauppiassa ole näkynyt mailla halmella ainakaan viikkoa. Ai. Veteen kuuluvien asioiden täysin tyhjästä ilmaantuminen kuivalle maalle on varma merkki luonnonvoimien tasapainon horjumisesta. Se ei lupaa hyvää, koska kyseessä olevat vain kalat eivätkä valtaisat sulvat metsämailla. Kyse on mitä todennäköisemmin vain näkistä. Somonäkki.
Vanhempien antama kasvatus ja lasten kuuliaisuus ovat varmistaneet, etteivät näkit ole napanneet keskenkasvuisia kitusiinsa enää hyvään hetkeen. Nälkäisenä ja vihaisena tulee tehtyä huonoja valintoja ja tällä kertaa sellaisen on tehnyt näkki pyrkimällä laajentaa vetistä vaikutusaluetta meidän maillemme. Vaikka näkki ei ole Iku Tursoon verrattavissa oleva vastustaja, tulee sellaisen silti suhtautua tarvittavalla varovaisuudella. Vanhat tavat ovat heillä vieläkin muistissa, eivätkä he pahimmassa nälässä turhia nirsoille. Myös sopivasti varomattomat aikuisetkin kelpaavat. Teidän tehtävänne on kulkea korven läpi, löytää näkin olin paikka ja antaa sille opetus. Korvi tietää, mihin olette menossa, joten teidän tarvitsee vain kulkea päättäväisin mielin eteenpäin. Matkan varrella saatatte kohdata kaikenlaista, joten muistakaa olla valppaina ja tehdä valintoja, jotka parhaiten auttaisivat teitä kohtaamaan näkin. Ota se kautta. Eli sinä aloitat ensin. Siinä taisi olla, joka on ollut viimeisimpänä ollut metsässä, niin aloittaa, mutta kukahan lie. Täällä olisi lukea, että jokainen aloittaa 8 elämänpisteellä, niin laittamme tähän helat kaikille pöytään. Tarvittaessa voimme valehdella tämän viimeksi metsässä käymisen, niin saamme huomenna olla. Sekin. Mikä se metsä on? Enkä laskenut, monta sinne oli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No niin. Liikkuu. Mers noitan ja sitten no mä lähdin kaatamaan tuosta metsää. Siellä ei ollut tunnistettuja. Mennäänkö me myötään vastapäivänä? Ei varmaan Sitten vaan seuraava. Mitä tässä sitten Ei tarvitse klikata. Mene vaan eteenpäin sinne vuonna. Tuolla on tikkimies. Puu kaatuu. Siellä oli jotain. Mitäs me saatiin aikaiseksi? Täältä ei näe yhtään. Kulkiessasi metsässä kuulet yhtäkkiä hirveää parkumista ja kiraamista. Härkää! Juokset kohti ääntä ja huomaat myös kuuluvasi puron solinaa. Päästöösi purolle huomaat Touhon, nuhjuisen kullan kaivajan kontillaan puron rannalla kovaan ääneen kiroilee ja paiskoen vettä nyrkeillään. Touho huomaa sinut ja pyytää apua. Olin täyttämässä leiliä purosta, kun jänkäkoiran ryökäle säikäytti minut. Säikähdin niin, että potkaisin vaskoolini puroon ja näkki nappasi sen. Mitenkä kultaa nyt saadaan ilman vaskoolia? Tässä onkin uusi sanoja. Päätä auttaa Touhoa etsimään vaskoolia, koska Touhon parahduksen päätellen vaskooli ei voinut kauas päättyä. Touho kiittää sinua onnessaan ja lähdette kulkemaan puroa pitkin alavirtaan. Koko matkan Touho kuittailee. Eikö sitä löydy? Katso tuolta. Oletko ikinä nähnyt edes vaskoolia? Sellainen pyöreä metallinen, tarkoitettu kullan huuhdontaan. Kaiken tämän jäkätyksen kestämisen keskellä silmäsi huomaa ohikiittävän hetken verran jotain himaltavaa. Voinko potkaista äijän puron? Yleisöi Touhon alialueen päätät lähteä omille teille, otat vaskoolin itsellesi, kerran Touholle nähdysi vaskoolin. Niin, mitäs? Tiedota Touholle. Hihkäiset Touholle ja osoitat puron pohjalla lepäävää vaskoolia. Tuossahan tuo on! Touho yppää kuin onnellinen saukko vaskooliaan kohti ja voitokkaana esittelee sitä käsissä. No johan, siihenhän sen löysit sitten, ei se näkki näköjään halunnutkaan omaksi. Ehkä mä sain jotain. Touho kiittää sinua vuolaasti ja pahoittelee, että hänellä ei ole mitään arvokasta annettavaa. Oli pitänyt potkaista äijä jokeen. Jatka seikkailu. Joo, tämä oli justiin pieni pyyntö teidän kesken. Lähdetäänkö ihan kesken? Mutta onko se, että vaan yhden Niin. ruudun kerralla? Ei 2 tässä saa. Oliko sillä, että jos ei ole puuta edessä? Niin, liiku enintään 2 runtaa tyhjään ruutuun tai Tai liiku enintään 2 ruutua ja tutki 1,6. Joo, meni Joo. Joo. Ai. Sitten. Niin, ja Mitäs me saatiin täältä? Korpinojua. Polkua kulkeessasi korvasti kuuluvat pienen poksahduksen, mutta ympärille päällylläsesi et näe mitään. Pian huomaat pienen äänen tulevan jalkojesi juuresta ja katsot vaan sieltä sinulle viittaa pieni katitonttu. Tonttu esittelee itsensä maunoksi ja kertoo seuranneensa sinua jo hyvän aikaa.
Mauno vilkuilee sinua ja hymyilee. Älä tee noin, kun sä oot vilkujuuressa. Metsä sinusta kovin pitänyt on ja siitä ansaitset palkkion. Sormia napsauttamalla Mauno taikoo ilmoille metsän hengen, joka kiertää ympärilläsi muutaman kierroksen täyttäen sinut puhtaalla luonnonvoimalla. Mauno virkoo. Jatka samaan tapaan, niin maailman pahuus saa sinulta pataan. Mauno katoaa sormia napsauttamalla ja pääset jatkamaan matkaasi voimakkaampana kuin koskaan. Joo, tuossa No on, niin. tuossa on symbolit, niin tuolle, Mä saan helaa. saat niinku 2 helaa yhteensä 10. Ja sitten yhden tommosen kilven sieltä, eli suojauksen. 10 helaa. 10 Niin siis vartti silläpä yhteensä 10 Niin. kai. Tämä oli huomattavasti parempi kuin se sun vaskoliaska. Joo, tonttu oli anteliaampi. Joo. Entä sitten tuo, Mikäs tuo viimeinen? Mielestäni se oli luonto. mutta entä tuo ankkuri? Se oli tommonen suojaus. Suojaus. Sai suojauksen. Se on niidenkin. Ei tämä estää yhden vahingon. Joo. Okei, sitten jatkaa ekalla. Katsokaapas. Näkki on tuhonnut Majamian paron. Metsässä tulvii. Aseta vesilaatat merkityille paikoille. Pelaajan tai ruskapuun alaisen tiellä vesilaatta ei aseteta. Ihan keskeltä. Siitä 3. Yes. 1, 2, 3. Meidän yli ei tainnut pystyä kävelemään. Tää Ellei peli sano. pitää muistaa odottaa. Jatka. Seikkailua. No ei vielä tämä minua haittaa. Mm-hmm. Kaada tuosta tuomenta ruskapuuta kohti. No ei taas ole mitään. Tuolla mennään alla. No, me mennään tuolta. Metsäpolulla puun takaa vastaasi ilmestyy vanha muori, epäilyttävä, joka tuntuu olevan kovin innoissaan nähdessään urheita seikkailijoita. Pian sangen yksipuolisena käynyt keskustelu ajautuukin mummon muisteluihin nuoruusvuosensa edesottamuksista, joissa urheat seikkailut olivat väitöisesti hyvin edustettuina mukana. Ei yksityiskohtia kirjoittaa. Ja juttuahan riittää siinä määrin, että mieleesi hiipii ajatus lähteä kävelemään, vaikka kaikkea ei selvästikään ole vielä sanottu. Sanoo, että alkaisi olla aika jatkaa matkaa. Muuri on varmaan yksinäinen, antaa tarinoida. No kumman valitset? Onko Tell me all about it, grandma. Minä olisin ajat sitten jättänyt mummo horisemaan yksikseen. Täältä antaa muorin puhua ja jäädä kuuntelemaan. Kovin jos toisenkin. Vanhat ihmiset, niillä kyllä juttu riittää. 5 months later. Ja juttu on kesken meilläkin. Eiköhän ruveta lähtemään. Ja meilläkin on aikaa. Eihän tässä mikään kiire ole. Nyt on jo valittu linja, niin ei voi enää perua. Monenlaista oli matkaa ja salskea urhoa. Monetko metsämiehet pitää vielä käydä läpi muorille moikat ja töpätä toiseen eteen. Ja kuka tietää, mistä seuraavaksi saadaan kuulla? No muori ainakin kuulla lisää. Päiväkin alkaa ja kääntyä kohti iltaa. Ehkä alkaisi jollain korkealla lähteä. Vielä meitä juttuhavan paranevat iltaa kohti. Ja nyt ruvettiin puhumaan ja seikkailijoista ilman paitaa. Muori alkaa vallan innostua. Nyt alkaa olla viimeisiä hetkiä lähteä livohkaan ennen kuin kuullaan ihan liikaa asioita. Ja pöllöpön, tämän takia tässä näin kauan odoteltikin. Nyt korvat herelle, vaikka pudottaakin. Koko päivän vienyt muori tarinointi päättyy liikuttavan ja kaikki aikaisemmat kerronnat yksityiskohdat huomioivaan loppuun, joka saa sinut vallan liikuttua. Oli todellakin kaiken odotuksen arvoista jäädä kuuntelemaan, miten muori lopulta päätyikin kävelemään vastasi niin monta tuntia sitten. Muorikin sanoi, että sinun olisi aika lähteä, ettei ihan liian pitkään menisi. Kiität kuulemasi ja lähdet jatkamaan matkaasi täynnä uudenlaista uskoa elämään ja ihmisten hyvyyttä. 2 sydäntä kiitos. Kyllä. Kärsivällisyys palkitsi. Kyllä, tällä kertaa valitsin. Mummalla oli hurjat tarinat. Oli. Eli me lähdemme seuraavaan. No niin, sitten hetken, seuraavaan. Minä tulva estää, minä olen vähän, minä olen ovella ja menen tulvaan kohti. Oliko siellä? Siellähän oli. Jos aika tulee näkin
Äsken tuli niin mahtava, niin hyvä. Vaistosi kertoo kohteesi olevan lähellä. Jumalten nimeen pystytetyt alttarit ovat siitä varma merkki. Mielesi muistuu vanhat jumalopit siitä, miten heidän alttarinsa kanavoivat heihin lähiympäristön voimaa. Alttarin läheisyydessä tehdyt asiat saattavat hyvinkin vaikuttaa edessä häämöttävän taistelun henkiolentoja vastaan. Ota uhrilahja oman taskuusi, kaada alttarin patsaat, asettaa ruokauhri alttarille. Hieno alttari on, mutta meillä on kiire toisaalla. Ehdottomasti itsekkäästi uhrilahja oman taskun. Kiitoksia, koska tämä on semmoinen, että Indiana Joneskin tekisi näin, se olisi kaikki. Okei, menetit jotain ja sait. Menettiin sitä luontoyhteyttä, mutta saatiin tuo symboli, esinesymboli. Eli saat vetää pakasta jonkun esineen, eikö se niin? Oli se randomilla. Muistaakseni se oli No, randomilla. tässä ei sanottu, että mikä se oli. Sanottiin vaan uhrilahja. Se olikaan sille erikseen. No ei siinä sanota, että haluan tarkistaa, onko täällä erikseen uhrilahjaa, mutta jos ei, niin tulkitsen, että sitten otetaan, saat jonkun esineen, mitä arvolla itsellesi. Mahdollisimman sokkana. Nyt olisi ollut vanha ajan joulu, syylingit. Ei ole tosi. Nyt on etäkö. No siinä voisi ehkä katsoa, mitä näitä voi käyttää. Tämä antaa... Koska näitä pystyy käyttämään näitä esineitä tässä. Joo, tämä antaa siihen suojauspisteen. Onko silloin kun sä käytät sen vai se antaa automaattisesti nyt jo? Tämä olisi jo automaattisesti. Tässä yleensä niin näistä sanotaan, että kertakäyttöisessä lukee, että ne laitetaan pois. Tämä on seikkailussa. Joskus silloin katsotaan. Joo, eli minä sain todella +1 armor villasukat. Okei, seikkailussa ei tapahdu mitään, mutta taistelussa, kun käytössäsi on syylingit, voit liikkua 1 ruudun enemmän ja sinulla on lisäksi 1 suojaus plus aina voimassa. Joo. Yes. Joo, se oli, aivan totta, se oli täällä toisella puolella. Minä olen suostanut hyviä kortteja. Niin tuolla on tuo luontoyhteys. Nyt se kato meni vähän taaksepäin. Joo, Tasapainoa. aivan se pitää sitä automaattisesti yllä sitä luontoja. Joo, nyt menettiin yksi, mutta mä nyt hakkaan täältä tämän ruskapuu ja katsotaan mitä tapahtuu. Saapuessa seuraavalle metsäaukiolle vastaasi tulee Touko, kylän kova-onninen kullankaipale. Vaihdat pikaisesti kuulumiseen ja kerrot olevasi matkalla kohtaamaan Näkkiä. Touko kertoo kohtaamisestaan Näkin kanssa lapsena, jolloin hänellä oli vähällä käydä hullusti. Hän ei ollut ottanut vanhempiensa varoituksia kuuleviin korviinsa ja oli mennyt omin päin järvenrantaan uimaan. Yhtäkkiä kesken uinnin Touko oli tuntenut jonkun tarttuneen jalkaansa ja kovasti rimpuilemalla oli saanut itsensä juuri ja juuri vapaaksi. Vielä rannallekin päästyään hän näki, kuinka vedestä kurottanut kalmaisa käsi yritti vetää hänet takaisin veteen. Touko ei ole sittemmin enää kyseisellä järvellä käynyt, koska uskoo Näkin edelleen yrittävän kaapata myös maalla olevia uhreja lähemmäs veden rajaa. Hän toivottaa onnea koetokseen ja jatkaa matkansa syvemmälle metsään. Saatiin kadonnut luontoyhteys. Vanhan suon vesimäärä on lisääntynyt hälyttävästi olemaan näkitekoisia tämäkin. Ei eli 1, 2. Nämä 2. Ja sinne. Loppu. Hyvä todella, niin jäi kokonaan B2. Seikkailua. Okei, eli 1. Sitten tuolta. Noin. Aivan, mitä tällä kertaa? Se oli liian. Mulla on ihan hihasta, mutta pakkohan se on. Mulla ei ole mitään, millä minä pääsen veden yli. Ei oo. Joo, ei kyllähän se metsän kalaaminen on. Hei, pitääkö kuuseen aina pysähtyä? Joo, muistaakseni sitä ei voinut hypätä yli, koska ei sitä puun läpi voi mennä. Joo, niin minä muistan, että siinä olikin, että puun läpi ei voi mennä. Joo, Olkaa hyvä. Nyt me on nostanut niin hyviä 2 putkeen, että nyt on pakko tulla joku 3. puu hyvä. Kulkiessasi polkua kuulet kutsuman vihellyksen. Katseesi löytää Urhon, joka viittoo sinua luokseen. Noustuasi mättään päälle paksun puun taakse, Urho osoittaa mäen toisen puolen suuntaan, josta silmäsi erottaa täydellisellä paikalla odottavan riistaeläimen. It's another trap!
Urho ojentaa sinulle varajousensa ja pyytää sinua varmistamaan saaliin kaadon siinä tapauksessa, että hänen nuolensa ei hoitelisi saalista kerrasta. Urho jännittää jousensa. Tässä olisi paikka olla avuksi Urholle, mutta muista myös, että metsämiesten kunniasäännösten mukaan saalis kuuluu sille, kenen nuoli saaliin kaatoi. Anna Urhon tehdä sen, mitä Urho tekee parhaiten. Annetaan Urholle tämä, koska erittäin todennäköisesti minä ajattelen näin, että mulla on maha täynnä jo erillistä mannaa ja Urho on todennäköisesti nälkäinen, niin antaa Urhon tehdä, mitä Urho tekee. Okidoki. Katsot sivusta, kun Urho päästää nuolen matkaansa ja kuten tavallista nuoli osuu ja uppoaa saaliinsa likimän täydellisesti. Urho liukuu mäkeä pitkin saaliin luo ja nostaa sen ylpeän oloisena olalle. Hän kiittää sinua varmistusavusta ja antaa sinun pitää varajousensa siitä hyvästä. Kannatti auttaa tälläkin kertaa. Eli minä sain varajousen. Tuolla oli asiakkaat. Minä kerään hirvittävät mammonat, niin minä unohdan koko päätarkoituksia seikkailemaan metsässä näiden avulla. Tilaisuus vaihtaa asetta. Pelaa nykyinen asekorttisi vaihtaakin sen uuteen aseeseen. Eli helppo vaihtaa vajat. Tässä on 3 tikaa. Joo, mä sanoisin, kun meillä on tämmöisiä lyhyen kantama-aseita Joo, kaikilla, mä niin vaihdan. ehkä kansis vaihtaa. Mutta meneekö tämä itse asiassa, säilyykö tämä mulla edelleen? Ei säily, kun se on lopullinen valinta. Pelaa nykyinen asekorttisi vaihtaakin sen uuteen aseeseen. Joo. Eli tätä pilautetaan. Joo. Joo. No sillähän siinä seisoo. Siika hylkää vanhan aseensa viikata ja poimii uuden aseen jouseen. No. Heitä viikata pois pelistä. Jatka. No. Joo. Haa. Ja sitten... Mihin minä teitä tarvitsen? Minä yksin tämä sille. Vahvalla Lapin aksentilla solkkaava lyhyelläntä ukkeli ilmestyy jostain puskista kävelemään vierellesi. Hyväntuulinen tyyppi alkaa arvuutella, mahdatko tietää kuikkakeiton reseptejä. Mitäpä tehdään ensiksi? Ammuthan kuikka, keitetään vesi, keitetään maito. Jokaisen nyt pitää se kuikka ampua. Joo, otamme pyssy ja ammuthan kuikka. Otetaan pata ja heitetään kuikka sinne. Eikö sitä pidä kyniä? No ei, mitäpä tehdään toisena? Keitetään vesi, keitetään maito. No, kasvanut vesi olisi, mutta toisaalta linnunmaito, tapomaito, ei. No ei sitten. Eikö se tuotakaan tiedä? Irvilöitä käkättää hyppii takaisin metikköön. Mokova. Ollaanko ne? No niin nyt. Siinä meni Siinä meni yksi kuikkaan. Niin. Kaikkia Uskapuuta katsotaan. Jos nyt tulisi tehtyä oikeita valintoja. Samoillessasi polkua pitkin kompastut maasta törröttäneeseen juureen ja kumpuroit polun varrella olevaa kelopuuta kohti. Ehdit juuri ottaa kädellä kelosta tukea, mutta pian tunnet kihelmöintiä kintuissasi. Kumpurointisi korjaaminen sai toisen jalkasi uppoamaan syvälle kelon vieressä olleeseen muurahaisten pesään. Nämä vipeltäjät ovat vikkeliä ja nyt tulisi olla sinunkin liikkeessäsi. Ja vedä jalka välittömästi pois pesästä ja ravistele murkut irti. Vakauta mielesi ja pidä jalkasi pesässä. Ole miesi polje jalkasi vielä vähän syvemmälle pesään. Mä tähän semmosella luonnon zen hetkellä. Mä vakautan mun mieleni. Apua. Paniikkisi seassa muistat, kuinka muinaiset esi-isät käyttivät muurahaisen pesässä istumista miehuuskokeena. Päätät kokeilla luontosi rajoja ja koetat parhaimpasi mukaan kestää muurahaisten vipeilyksine puremat. Valitse yksi eläinpoletti ja kutsu sen voimaa pelaamalla se. Okei, eli nyt Kala, katsotaan miten käy. Muurahaisia jänne, tässä kutsutaan vai? kettu, karstarastotta, aikara, pro. Oliko siinä kaikki? Yes. No niin, No mä oon kyllä poromies, niin ehkä mä nyt kutsun... Poro ei kyllä toki ole semmonen hirveä seesteinen eläin, mutta nyt luottaan poron voimaan. Ei! Nyt ei. Olisi pitänyt valita kethu tai aikara tai ahven, niin olisi ollut kovin.
Taas meni. Pari. Mä tässä kuolen aivan kättelyssä. Eikö sulla tätä? Oi, no, ei vaan. No ei, kanttini ei kestänyt. Kerätään tuo. Tapataan. Vastaan tulee suuri kunnon rämäikkö täynnä oksia ja pajuja. Läpi pitäisi päästä, mutta eteneminen on hidasta. Sisulla läpi vaan. Käytä asetta avittaakseni matkan teko. Sisulla läpi, pekelle. Ei se mitään, mulla on eläimiä mitä käyttää. Päätät sisulla mennä läpi. Oksat piiskaa naamaa ja naarmoja sulle. Tytöt tykkää. Teistä ei ole oikein. Te olette Me ihan hirveässä kunnossa vielä. Mutta ei, tää oli tyhjää. No. Nostaa. Siinä jotain. Matkasi vie sinut kulkemaan pienen kylän ohitse. Kylä on hiljaisen oloinen, eikä siellä oikein näytä tapahtuvan mitään, eikä laukkukaan tarvitse täytettä, joten päätät jatkaa matkaa. Juuri sillä hetkellä korviisi kantautuu alamielistä ulinaa. Aivan viereisen talon pihassa on aitaus, jossa ulisee pikkuruinen koira. Katselet aitausta ja huomaat koiran olevan niin pieni, että se mahtuisi kyllä veräjän raosta, jos vähän vaan yrittäisi. Mutta ei. Tassuilla vaan huitoo aitauksen puita ja ulisee. Koiran pää kääntyy sinun suuntaasi ja huomaat aivan kuin kosteena kiiltävät nappisilmät porautumassa suoraan sielusi sisimpään. Voiko tällaista kidutuksesta kukaan sielulla varustettu olento selvitä? Päästä koira veräjästä, jätä koira veräjään. No, mä nyt oon lähtenyt tämmöiselle tielle, ehkä mä jotenkin koiraa kuuntelin ja päästä hänet veräjästä, jos... Et kykene vastustamaan alati kasvavaa syyllisyyden tunnetta ja aukaiset veräjän. Koira säntää samoin tein aitauksesta pihalle juoksemaan. Samalla kun kuulet talon oven avautuvan ja isännän vihaisen sadattelun alkavan, sinulla ei ole oikein sanottavaa puolustukseksesi, joten päätit lähteä livohkaan. Koira tulee juoksemaan rinnallasi aivan metsän reunaan saakka. Ainakin saitte kumpikin hetken aikaa juosta vapain. Olipas kyllä. Minä olin varma, että se paljastui joksikin sudeksi ja ihmissemmoseksi. Korviisi kantautuu yllättäen avun huutoja. Päätät lähteä kulkemaan ripeästi äänen suuntaan ja saavut pian virtaavan kosken varrelle. Silmäsi erottavat kuohuvan kosken pärskeiden seasta pienen lapsen, joka on tarrannut kiinni yhteen kosken keskeltä pinnalle yltävään kiveen. Kostean kiven pinta on liukas, eikä pienen lapsen ote voi siitä kovin kauaa pitää. Ympärilläkään ei näy ketään, joka voisi auttaa hengensä edessä huutavaa pikkuista. Herranen aika, pitääpä pentu pelastaa, vaikka oma henki menisi. Tämmönen ääni on tukkijatkalla. Urho tulee varmasti paikalle ja suuren häntä apuun. Ei ole oma lapsi, ei ole minun ongelma. Älä sitä Urho. Omilla uimathaidoillasi tuoneen hyppäämällä hukkuneita tulisi vain olemaan yksi lisää. Siksi päätät huutaa keuhkojesi pohjasta Urhon nimeä siinä toivossa, että hän kuulisi. Pian tunnet jaloissasi koko tanteret. Koko tanteret tömmisevän ja huomaat Urhon ryntävän paikalle kuin tilauksesta, hypäten uljasti kuohuvan koskeen ja noutaen hädässä olleen lapsen vaivatta vastarannalle. Lapsi näyttää selvinneen ilman pahempia vammoja. Urho huomaa sinut ja nostaa kättä tervehdyksen merkiksi. Käännyt takaisin polulle ja vasta pois kulkeesi nostat kättä vastaukseksi, koska se nyt vain on tyylikkäämpi tapa hoitaa nämä asiat. Meillä tuolla... Joo, luontopiste tulee. Mutta nyt minä pääsen eka kertaa tähän ruskakuusen rannalle. Joo. Tässä jos olisi ollut tyhjä arvo, niin olisi ollut kummallista. Tulisipa joku kunnon juttu. Huomaat kulkeneesi korvenpoikia useamman mutkan verran ja ympäröivä ilma alkaa tuntua raskaammalta. Näkki ei voi olla enää kovin kaukana. Yhtäkkiä lähistöllä olevan puun takaa kuuluu rapinaa ja pian sen takaa pyrähtää esiin paineton metsämies. Kirves kädessä. Hän huomaa kuitenkin välittömästi, että olet tavallinen kyläläinen ja laskee aseensa. Mies kertoo olleensa korvessa hyvän aikaa ja kertoo kohdanneensa näkin jo kerta aiemmin.
Niin paljon kuin sä tykkääkin viskellä tavaraa sieltä vejestä maalle, sillä menee pasmat aivot sekaisin, jos sä meet ominpäin heittämään jotain sinne järven, mies virkaa. Se kato luulee, että veteen tulee lapsia, mutta sitten kun sieltä tuleekin jotain ihan muuta, niin sillä menee ihan kuppenuri. Ei tarvinnut kuin yksi puu kaataa rannalla väärään suuntaan, niin kohta oli kynnet yrittämässä viiä jalasta järveen. Kannattaa varoa. Mies sanoi, että kaataa puunsa tästä edes syvemmästä metsästä ja palaa takaisin väijyksiin. Päätät pitää miehen puheet miehessä ja jatkat matkaasi. Se oli turha turina ja sitä paitsi en olisi lähtenyt hänen mukaansa. Minä odotan sitä piika odottaa sitä urkoa, kun se kuulemma tömisee. Hetkinen, nyt alkaa röpistä. Metsän olento on edessänne. Vedättää aseneesiin samalla, kun huomaatte lempeän myötätuulen puhaltavan selkiinne, aivan kuin antaen suunnan kohti viimeistä haastetta. Tunnette sisimmässänne, että korpea ei pakota teitä taisteluun, vaan rohkaisee teitä kohtaamaan sen. Valhetta sanomia. Saman aseen osumat peräkkäisillä vuoroilla ovat erityisen voimakkaita. Jatka. Kääntäkääpä liiluuta sitten, eli tuo ja tuo ja... Sitten kipataan. Asettakaa pelaajanappulat kuvassa merkittyihin ruutuihin. Oikein kukaan missäkin. Vikalla rivillä on piika, tossa, tuossa. Joo. Ja. Asettakaa pelilauta puuta kuvineelle. Elikkä anna tulee 3. Ja tuohon. Nice. Asettakaa peliluodelle puita kuvassa merkittyy ruutuja, jos ruudussa on pelaaja, saat asettaa puun vapaa-valintaisen tyhjään ruutuun. Jos pelaatte puhelimella, voitte kiinnittää sen puhelinpidikkeeseen ja asettaa peliluoden myöhästä. Ei, mutta voinko vielä tähän nyt? Immersio on suurin. Joo, nyt on näkki. Joo, ehkä näki. No niin, elikkä... Muistellaan taistelu. Eli pelaajalla vuorollaan liiku enintään 2 ruutua, hyökkääminen valitulla aseella, käytä esinettä, tutki vieressä oleva 6 taistelulaudalta tai palaudu elämänpisteen verran. No, mulla on tää karhusymboli tässä mun aseessa, niin mä en voi lyödä sillä vielä. Niin mä varmaan käytän sille, että mä astun tästä nyt tuonne ja sitten kuittaan, että olen tehnyt noin. Muuta en voi valitettavasti tehdä. Kalaverkko taistelussa. Kun tapahtuu usean ruudun kattava hyökkäys, voit käyttää kalaverkkoa hidastamaan vihulaisen. Iskualueella olevat pelaajat saavat liikkua yhden ruudun. Kalaverkko käytetään osuma-alueen paljastuttua kertakäyttönä. Okay. Katsotaas. Ja oliko sitten, että tätä... Joo, hahmokorttia. No niin. Mutta sä voit... Joo, ylitäänkö jousi noin pitkälle? Paitsi että se pitää olla tuolla lintualueella, niin sunkin pitää liikkua. Minä saan yhden ylimmäisen liikkua, kun mulla on syyringit. Taistelussa voi liikkua yhden ylimmäisen. Jos me menemme lintualueelle. Joo, että seuraavalla kierroksella voi sitten iskeä. Miksei voi 2 saa valita? Saiko 2? Joo, 2 seuraavasta vaihtoehtoa. Voi minä olla vähän. Eikö joo, en ole tarvitse tarkasti. No, se nyt. Mutta teknisesti ottaen sinä et tehnyt sitä toista vuoroa. Ei, kun mä oon kuitannut se jo, niin nyt aivan, totta. Lyö. Minä lyön. Annatko kortti? No, ensi aseen ja sitten kuittaus. Joo. Se toimi. Joo, se käytti sen. No niin, nyt se näköjään. Joo. No niin, nyt. Näkki vetää kielellään pelaajia luokseen 3 ruutua ja ottaa 2 damagea. Joo. Okei, eli kuka meistä on tuolla alueella? Se koskettaa vain tätä aluetta. Siinä? Joo, minä olen. Joo. Mutta sulla on yksi suojaus, niin miten se toimii vai haluatko? Ottaako se sitten mulla on itse asiassa 2 suojausta. Mulla on Syringistä yksi ja sitten yksi tämmöinen kilpi. Eli käytössä niin nähdään nyt Eli se menee... Saako siitä niinku menee? Tää kilpihän menee minun mielestä pois. Oliko tuo kertakäyttönä? Ei oo, koska aina voimassa. No niin. Elikkä
Saanko mä yhtään tamakea itse asiassa? Jos ne... Et sä, koska sä menetät ton, siitä menee 1, ja sitten tää sulla on aina voimassa, Joo. tää ei ole kertakäyttöinen, niin sä et ota lainkaan tamakea, mutta sen vetää sua 3 ruutua Joo, luokseen. näin minä ajattelen. 1, 2, 3. Joo, onneksi mulla on sylki, niin voi jos takaisin lintua. Kyllä. No niin, no nyt. Mä en ehkä liiku mihinkään, mutta nyt mä tuikkaan sitä tällä puukolla. Okei, sitten minäkin olen siinä lähellä, niin antakin mennä. Suopunkia. Survastaa Ei mun silmään. keksillä. Ja sitten sinä lähdet taas liikkeelle. Joo, minä liikun takaisin sinne, mistä minä tulin. 1, 2 3. ja sitten. Joo, mulla minä saan yhden ylimmäisen Ja sitten otat jousella. Joo, jousi. Mutta eikö se ollut sillä, että hän käytti toi 2, että hän meni 2 taaksepäin? Ei, kun mulla on, minä saan liikkua taistelussa yhden ylimmäisen. 2 seuraavista. No niin, Joo. sorry. Joo. Tämä on intensiivistä. Vilitetään tämä etes. Okei. Ammutella ja ammuta. Ei, oli. Eli kuka sai No istua? se jotakin tuli. Jokainen osuman ottanut pelaaja lentää paitsi, jos minä käytän kalaverkkoa. Kun tapahtuu usean ruudun käytävä hyökkäys, voit käyttää kalaverkkoa hidastamaan vihulaista. Iskualueella olevat pelaajat saavat liikkua 1 ruudun. Kalaverkko käytetään osuma-alueen paljastua kertakäyttöinen. Koska mulla on 6 jäljellä, jos mulla menisi 4. Niin mä tarvitsen sitä ei varmaan tarvitse lukea. Okei. Eli kaikki, jotka oli tossa. Saa liikkua sen taakse. Joo. Mutta mennäänkö meillä, lähteekö meillä sitä helaa? Lähtee hela, tää ei suojaa toisilta. Eli 4 lähtee pois ja eläinellä tuo uskon voimasta 3 ruutua taakse. Mutta eikä siinä, se voi käyttää ennen sitä, loppu vielä se korttiluosta. Kun tapahtuu usean ruudun kattava hyökkäys, voit käyttää kalaverkkoa hidastamaan vihulaista. Iskualueella olevat pelaajat saavat liikkua 1 ruudun. Kalaverkko käytetään osuma-alueen paljastuttua kertakäyttöön. Niin, eli me voidaan liikkua niinku pois out of harm's way niin sanotusti. niin me ei menetä Niin mitään. nythän se ei osukaan edes. Niin nyt se ei osu meihin. Nyt mulla on 6, niin mä oon Joo. kyllä aika henkitoreissa. Joo, se oli rotkea, se oli... Kyllä. Sitten. Sitten uusi kierros. Joo, ei se auta, kun rohkeasti on mentävä vain päin ja sitten lyötävä taas tuikattavaa puukolla. Se oli hyvä osuma. Hän on 2 kertaa putkeen tuikkas. Joo. Sitten jousi. Joo, minun verran kannattaa liikkua. Mulla on 2 toista mahdollisuutta, että toinekseni käyttää, niin Siinä ei oikein voi muuta kuin liikkua, koska se hela on Joo, ja mulla ei ole mitään semmoista esinettä. Niin. Joo. ihan heti kalalla mennä. Näki päästiin sarjalla Piikattaa. Ei, me 3. Mutta se ottaa 2, koska sulla on edelleen se 1+. Joo. Niin tuossa on tuo Joo. suojaus. Yes. Antaa tulla vaan. Tullut missään tuosta. Pissaa puin kaivoon. Tässä koeta miettiä, että liikunko mä. Vai iskeekö ja sitten, eikö ei? Niin. Voiko tehdä sillä, että iskee ja sitten liikkuu? Voi varmaan. No niin. Voiko? Kuittaako se vuoro sille? Pelaaja valitsee 2 seuraavista vaihtoehdoista. Liikkojen tai 2 ruutua. Käytä esinettä, hyökkääminen voi tulla asua, poista virrassa 6 taisella. Ja sitä voi helata yhdeksi. Ei, silloin ei saa toista. Joo. Eli jos ottaa yhden sydämen, niin ei saa suorittaa kuin 1 toiminnan. Eli mä nyt uhraudun tässä ja... Mutta se voi Aivan, joo, tuikata niin. ja mennä Joo, 2 niin. ruutua taaksepäin. Niin. Jos tuntuu, että saiko iskeä lähialueella. Sepä se on, kun ei tiedä, mihin se just iski tohon. Niin ehkä mä nyt otan semmosen, että iski tonne, se iski tohon. Ehkä mä menen tonne nurkkaan. Myymään ja toivon parasta. Mm-hmm. Pelkään pahinta. Mä iskän ja menen 1, 2 tuohon puun eteen piiloon. Piiloa siihen puun Nimen vaan eteen. eteenpäin. Joo, ei se mitään. Nyt on vissiin jousi viritetty taas kohilleen, koska hän jo toimii vähän joka... Eikö sä käytit sä äsken? Nyt se taas viritetään. Niin edellisellä vuodella käytöstä. Ai. Ja sieltä tulee oikein kunnon puu. Iskutuneeseen alle jäänyt seikkainen viereisen tyhjään ruutuun. Mutta ootapa, mulla on täällä suopunki. Jos nyt tässä on omalla vuorolla. En vaikka. Eli mä menen tuohon ja menetän 1, 2. Niin. Mulla
on se suopunki, kun käytät suopunkia, voit omalla vuorollasi vetää yhden toverisi suopungilla itsesi viereiseen tyhjään ruutuun, mutta ei voi minun vuorolla. Niin. Sitten taas. Mä pidän pintani ja mä ottan nurkassa tykin sitä puukolla. Minä tuu takaisin ja survase sitä tällä silmämunaa. Perkele. No niin sitten jousesta. Jousi. It's almost dead. Osuuko se edes? Kyllä se osui, se lähti. Ja joku saa kalasta. Lasti. 2. 2 osumaa. Mikä tää sun parekkori oli Sillä voi vaihtaa pelaajan esineitä. Oikeastaan ei. Kun sinun osuu hyökkäys, pärekkori tarjoaa kertakäyttöisen suojauksen vähentämällä itsesi kohdistuvan vahingon määrää 1. Voitko käyttää nyt? Kertakäyttöinen. Joo, mutta ennen sitä vielä käyttää. Minä käytän, jos mulla on hätä. Yes. No. Jatkaa. Niin on totta, tässä on taistelussa oma eri jakso, niin kuin tuossa seikkauksessa. Joo. Yes. Hyvä. Musiikki kiihtyy. Kyllä mulla on hyvä taktiikka. Joo. Nyt tuik. Ui, oli. Vitsi on hyvä tuikkaus. Tässä täytyy olla pomolla kakkosvaihe. Kuollettavan osuman kajahdus kaikuu läpi taisteluvenän. Ja näkki vajoaa voimattomana veden varaan ja lopulta pinnan alle. Veden pinta tyyntyy ja villinä käynyt humina ympärillänne vaimenii. Tehtävä on suoritettu. Saavutitte voiton luonnonvoimat puolellanne, todistan, että korpi palkitsee hyvät teot suosiollisella sotaonnella. Veli läpäistyy. Ei